siitä. No niin, täältä tulee meille näitä tervetuliaismaljoja nyt sitten. No niin, rakkaat sukulaiset, tervetuloa sitten Iivarin päiville. Meillä on täällä mukana myös tänään Veera. Hänestä kerron teille sitten hieman tuonnempana, mutta otetaanpa tästä tervetuliaismalja. Vielä kerran, tervetuloa. Ei muuta kuin hyvää Iivarin päivää ja vedetyn kölky. Onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Eikö sä nyt lisää meinaat kölkyä? Vai sulla pirtoa kumminkin on? Olen nyt kunnolla. No mitä sä näihin miesten asioihin? No, istutaan kaikki ruvetaan katsomaan. Päivää vaan teille kaikki. Mä tulin oikein kahville ja elokuviin, kun Mikka kävi niin nätisti mua pyytämässä. Mihin mä tässä nyt oikein? Ja tähän mä hyvin mahtuin. En mä ottaa nyt täältä vaan. Ja täällä onkin. Tää oli. Tässä näin, ole hyvä.